Munkin on pakko liikkua, kun mennään kaarelle itse. Eli se meni noin pitkälle se kala. Siellä se on. Minne? Leputtelemassa. Se mikä tässä on hienoa, niin tässä samaan aikaan ikuistetaan todennäköisesti Ylen lähetykseen vähän videokuvaa. Pääsee Suomen tunnetun puron myös eetteriin sitä kautta. Mikä on hei porukka fiilis sillä puolella? Himmeetä. Himmeetä. Himmeetä ja kirkasta. Tullaan mutkalaiksi painaa. Huilata paikallaan tuossa, että pitää porukka virran voimaa. Apuna, että pysyy hyvin paikalla. Tuli kyllä otsalampi hankin. Liian terävä tää valo. Katsotaan miten kauneet on vielä ne uiskentelee. Minkä pituinen toi suunnilleen on? Jotkut lappalaiset onkin tällaisia tammukoina. Ja vetää tikun nokkaa. Olisiko se 70 senttiä? Näitten voisi antaa uiskennella ja kasvaa isommin. Siinä on tommonen 20. Ei nyt ihan 20 senttiä. 10-15 senttinen taimenen poikainen, joka on syntynyt tässä kohdassa. Komea rasvaa ja vaan on pikku.